Hei! Perkele! Moro! Moro! Onks sä poliisi? Juu. Onks sä pomo? No voiks sä palkata mut? En mä kyllä pysty, sori. No missä teidän pomo on? Mä oon vaan töissä täällä. Mä haluan perkele poliisiksi. Missä se kenttäjohto on? Mikä? Missä se kenttäjohto? Kun Tuota nuuma. Taisin katsoa sen varpaita. Joo, niin, kattele sä, mitä varpaita kattele. Miksi tää kuulostaa niin tutulta tää kyttä? Ja vitun vanhe... Perkele! Älä huua. Mä haluan perkele kytäks. Miksi? Koska mä haluan perkele pelastaa maailma. Ei tätä poliisilla pelasteta. Kyllä perkele mun aivoilla pelastetaan. Mikä summa täällä on? Tää haluaa kuulemma poliisi. Haluaa Joo. olla poliisi. Mä haluan perkele laittaa paskat nippuun. Minkä ikäinen sä oot? 19. 19. 2001 syntynyt. Joo, onko sulla entistä Perkele kokemusta? nuori tuleva kuule. Onko sulla, Ei No, tänne tuleva- pääse kun tummatukot ei. onko sulla Perkele! kokemusta? Ai maahanmuuttajakko vaan minkä takia sinä oot vaalia? Häh? Minkä Kuulitko takia sä? sä oot vaalea? No mä oon vähän tämmönen. No mäkin oon vähän tämmönen. Eikä se varmaan se, että jos oot maahanmuuttaja, niin se ei varmaan takas sä, että sä oot vähän tummemman puoleinen. Tuo just sanoo, että tänne pääsee vaan perkele tommoset tummapahdot. Niin pääsee. Moro, mitäs tänne No en mä ja nyt tää ei niinkään oo sano. oikea No onko sulla suvi vielä. kenkäplankkia? Kenkä blank? Jostain Niin. kuullut. Ekkö? Mutta niin, onko sulla entistä kokemusta? Poliisista? Niin. Ei oo, mutta mä oon perkele airsoftannut ainakin 10 vuotta. On Ja niin, eiköhän me sitten mennä. pelannut kotona CS. Jaa, hyvä. Joo, siinä on ihan terpeelliset vaatimukset. Siis sun täytyy kyllä käydä solariumissa. Juu, se on vähän munkin varmaan pitäis käydä vähän. Joo, ei tänne pääse kun tummikset. Tämähän se ois. Ei pallo. Mennään tuossa noin tuossa sisällä. Sitten äkkiä nuo ovet tukko. Joo, ettei vaan perkele tuu tummiksia. Mitä? Ei mitään, Haluatko sä tänne töihin? ihan tuskeissi kuule. Tuohon sitten niin mennään haastattelemaan. Joo, justihan sä haastattelit perkele mut jo. Mennään vähän tommosen yksityiskohtaisempaan haastatteluun. Oho, ei kai pidä tänne- riisua alasti. Totta kai tänne vessan Joo, ei. puolelle vaan. Ei kun yläkertaa. Aina kaikki saatana ovet kiinni, ettei pelleä tutulta. En mä tiedä, toi Valttuhi kuulosti ihan vitun tutulta. Siis toi on legit vitusti vanhempi äijä. Hetkinen, on- mitäs tuo on vittua, mä oikeesti- oon menossa ihan ohitte. Siis toi kuulosti Mennään. oikeesti ihan vitun tutulta. Mä oon RP:ttänyt tonkaan joskus jossain. Mulla tuli ekana Pyysetä mieleen. Pyyseta. Löytyy Twitchistä nimeltä Pyyseta. Voin olla siis väärässä. Mut jotenkin... Mulla on sekä CS ja tällaista. Kuulosti ihan siltä. Jaha! Jep. No niin! Anna perkele tulla! Mikäs sun nimes on? Minun nimi on kuule Risto. Risto, mikäs on sukunimi? Viiala. Varmaan räppäi. Ei kun Viiala perkelee Jonneukko. Ikä. 19. Vuonna 2001 perkele tuli pillusta pihalle. No niin. Sitten mitäs entistä työkokemusta sulla ei vissiin ollut? Ihan tälleen tähän väliin. Ihan Itse tulin perkeleen perseestä. työtön ollut. Niin mitä? Työtön on saatana ollut koko ikäni. Juu, mutta toi rastapää, mitäs asia sulla oli? Joo, ei sano vaan, että itse tulin perseestä. Joo, no niin. Joo. Eli kästä. Sen oot värinenkin. Eli entistä työkokemusta ei oo. Ei oo. Ai se on Pyysetä. Mä ajattelin, että se oli niin tutun Löytyykö sulta kuuloinen. ajokortteja? Mitä? Ajokortteja löytyykö? Skipataan tuo. Skipataan. Joo, ihan Kyllä. perkeleen tyhmä kysymys. Kyllähän sä voit täällä toimiston puolella ajokorttejakin olla. Ei mulla kannata korttia. Mitäs vittua, ootko sä kentällä? Totta vitussa. No sä oot sitten kyydissä. Ei kun kuski.
Mitäs vittu tää nyt meinaa? Joo, olemme Afrikassa kameleilla ratsastettu, ei se No niin, no se riittää sitten. Elikkäs jatketaan. Ajokorttia ei Oon ole. mäkin kuule perkele pupkis ajanut autoa ilman korttia. Ihan me kaikki. Elikkä sitten rikosrekisteriä sulla ei vissiin oo. Ei oo. No Yhden niin. pojan hakkasin tuossa kun varasti mun skootteri. Jaha, ootas mä merkkaan. sitä. Siitä ei puhuta sitten tosiaan, elikkästä tosiaan. Mitäs jos aloitas tämmösiä tilannekohtaisia kysymyksiä esittämään, elikkäs mitäs sä pyrit tekemään pankkiryöstössä tai kaupan ryöstössä? No perkele, varmaan estän sen kuule. Mitä sä kuvittelet? Eka No mä tota- kysyn kuule eherot ja sitten mä ilmoitan ratioon muille ja tiedäksä? Juu, kyllä mä tiedän, mutta mitäs mihin sä pyrit siinä? No perkele voittamaan sen tilanteen. Mihin sä pyrit? Kuule mä pyrin siihen, että sieltä ei kukaan lähde, että sieltä lähtee kaikki hengissä pihalle. No enkä mä nyt perkele ajatellut niitä ampuakkaa pälli. No niin, no se on sitten ihan hyvä. Sitten, mitäs sä teet takajatilanteessa? Ajan autolla. Mitä Ei itse? jos Vittu. Odotas hetken. Perkele, puhu vaan. Eli jos sä oot pysäyttänyt henkilö ja hyppäät autosta alas ja henkilö lähtee karkuun, niin mitä sä sitten teet? Niin. Niin. No perkele, lähde perään. Lähet perään. Kai te annatte sellaisen laseripyssy. Siis totta kai, Semmoisen semmonenhan me annetaan sulle. sähkötainutti. Joo. Joo, Niin semmonen. kato, Juu. sillä perkele perseeseen ja ota sen kiinni. No niin, tosi. Sitten rautoihin ja vankilaan. No niin. No sehän on sitten hyvä, että nämä perus tämmöiset käsitteet ja tämmöistä on kunnossa. Kyllä mä oon YouTubesta kattonut Suomen poliiseja. Joo, niin mäkin. Poliisiratio kuuntelen joka päivä. Sitten 3 hyvää puolta susta. Mä oon perkeleen komee. Mä oon nuori ja mulla on perkeleen iso mela. No niin. Eiköhän perkele niillä mennä eteenpäin. Joo, sitten 3 huonoa puolta susta. No, mulla ei oo niin pientä melaa. Mä en oo ruma. Ja... kolmatta ei kyllä perkele keksi. No eihän kukaan keksi. Sitten mikäs sä olisit hakemaan tänne meille töihin? No kun tuolla on perkele kuule niin sekava meininki täällä Teheran kaupungissa, että pitää laittaa kuule vähän kuria. Joo, eiköhän se ole sitten ihan mikäs sä olis sitten mikäs sä olis meidät valitsemaan just sut meille töihin? Koska mä oon ehdottomasti paras. Mä en oo Joo, mikään paras, perkele. mä oon paras. Mä en oo kuule kameleilla ratsastava rastafari. No niin. Sitten viimeinen kysymys. Milloin sä oot viimeksi kattonut peiliin? Peili. Niin. En mä tiedä, mulla on dementtia. No se on sitten hyvä. Eiköhän me sut tästä palkata tosiaan. Mahtavaa. Joo. Onks meissä tummissa jotain vikaa? Ei Ei oo oo. tummissa mitään Ei vikaa. tietenkään. Onks kameleissa? Ei. No niin. Sitten lähdetään tämmöiselle perehdytyskierrokselle. Vittu ei täällä tarvitse mennä suoraan hommiin vaan. Kyllähän me vähän perehdytetään. Me ollaan vähän tämmönen Mitä erilainen. vittua sä täällä teet? Mikäs vittu sä oot? Missä sä tulit? Parvekkeelta, parvekkeelta, Saatana perkele, hullu. parvekkeelta. Parvekkeelta. Siinä perkele. Sieltä niin nahkapeksi tulee sitten tänne näin mennään portaikko alas ja lähdetään perehdyttämään. Ei, Joo. Joo. perkele, parvekkeelta tuli. Perkele tuli parvekkeelta. Kyllä. Hetki. Aha, mullahan on avaimet. Niin onkin. Tuuhan vaan tänne puolelle. Sä oot poliisi nyt. Kato, perkele. Avainnipun sait siinä ja sitten tässähän on tämmöinen tänne sisälle. Siitä niin vaan sitten vaatteita vaihtamaan. Siinä on se Jaha. lokero. Sieltä niin otat Mikäs tuo? poliisin virka-asun ja huomioliivin. Mennään näillä. Jät... Sulla on nimittäin... Joo, Näillä- mennään näillä. Kyllä. Ala tulla. Jatket. En mä ei. Joo. Kyselemään ja rikosilmoittamaan. Ei. Joo. No niin, sitten tänne näin alakertaan käydään perehdyttämässä ukkoa.
Pistetään ovet lukkoon, ne menee tosi hyvin tolleen Joo. suoraan kiinni. Ei oo semmoista ongelmaa. Hyvää päivää jatkoa. No, Mennään mä tänne tulen. ensimmäisenä. Voitteko te pistää mun viestiä tai soittaa sit, kun olisi täällä? Se voi Tästä vähän näin, kun korkeamman otetaan sitten arvon näitä kaveri. kuvia tuonne noin ja voidaan sanotaan, laittaa. käskytetään kaikki Tonne tämmöiset vaikka- käännyssivuutta ja kaikki kannattaa tällaiset perushommat. Okei. Sitten mennään tässä tänne oikealle. Odota, mä pistän tosta poliisille viesti. Toi Näin, uusi, niin. mikä tulee, pistä se pelkästään mun nimeen, niin saatte mun numero. Tänne näin, juu, tänne. Joo. Tähän sitten tohon menee kaikki rikolliset, jotka on lähdössä vankilaan, niin ne menee tähän näin seinään vasten siinä tai mun tohon numero. noin seinään vasten. Okei. Ja sä otat tästä sitten kameralla kuvan ja passit ne Mikäs vankilaan. ton Sieltä kaverit tulee nimi? sitten bussi. Todellakin. Tuolla alhaalla on. Kyllä. Se uusi Sitten kaveri. Sitten mennään tänne Mites muuten päin. kuin helposti Poliisi. Täällä näin on tämmönen, Kai mä nyt missä me vittua. selvitetään kaikkia jengitoimintaan liittyviä tapauksia. Eli täällä näin sitten kokoonnutaan ja aletaan selittämään, jos esimerkiksi on joku jengi on kidnappannut jonkun henkilön tai suunnittelee pankkiryöstöä niin, että me tiedetään siitä, niin täällä me sitten suunnitellaan meidän taktiikkamme sitä pankkiryöstöä vastaan. Joo, aika siistiä. Jep, mennään tänne päin. Mennään vaan. Tänne näin. Joo, no kannattaa odotella ne kyllä hyvin. Jos sä Lanssille kysyt. Tässä on ihan No siellä on kyllä noin, niin toimisto. Onko tää mun No. huone? En usko, että on sun Joo, huone. mene vaan perkele kuule sinne kentälle, mä niin pistän nyt mä jään tähän. Juu, me jatketaan kuitenkin Okei. Juu. Paitsi siihenkin sitten Jarkko ollaan tää perehdytys suoritettu. Joo. oi sori Sitten kaveri. tänne näin. Täällä on Joo, ei mitään. ensiapu ja kaikki Mä voin lyödä. Ensiapu. ensiapu, että jos esimerkiksi on jonkinnäköistä haavaamaa tullut tuolla toimiston puolella, niin tänne vaan, niin saat täältä näin vähän laastaria pusun poskelle ja sitten jatketaan matkaa. Niin justihi. Kyllä, jatketaan sitten. Jatketaan. Käy ympäri. Selkä tänne päin. Oi joo. Jaha. Sitten tänne päin. Mennäänpä tänne vasemmalle. Täältä löytyy sitten lisää hienoja ovia. Täällä on siis meidän varastotilat. Tänne tuodaan kaikki huumeet, kannabikset, kaikki mitä löytyy, kaikki laittomuudet tuodaan tänne ja ne sitten pysyvät täällä. Tuodaan. Kyllä. Enkä mä nyt niitä itselle ottaiskaan. Älä koske niihin. Onko tuo perkele hamppukasvi? Äp. Nyt kaikki tulee pois sieltä. Nonni, lähdetäänpä sitten. Nonni, Perkele hyvän tuoksusta kukkaa. nonni alkakaapas sitten tulla sieltä. Joo. Nonni. Niitä sniffailemaan. Täällä on sitten meidän palvelin huoneet. Vittu mikä kyttis. Täällä on kaikki poliisin verkostot ja kaikki mikä liittyy nettiin, niin kaikki tämmöiset sivustot löytyvät täältä. Minkä Palvelimet takia kaikki. tuolla on perkele tissejä näytöllä? Mä kattelin aamulla. Siitä ei puhuta, mennään, jatketaan Okei. matkaa. Nyt kun siivosin ne paperit. Täällä on meidän laboratorio. Täällä tehdään kaikki huumeisiin liittyvät Kyllä tutkimus. perkele on iso asema. Täältä löytyy kaiken näköiset Kukkaa, tutkimukset ja sä et koske perkele. niihin. Sä et koske niihin, tuppa tänne päin sieltä. No niin, alappa tulla sieltä. Wow. No niin. Harkkari tänne. Joo, Sinne ei kosketa. sori. Muutenkaan meillä ei olisi kauheasti oikeuksia mennä tonne, mutta perehdytyksessä on aina pakko mennä. Sitten jatketaan tänne selleen puolelle. Vittu minkä näköinen tää Risto on vittu. Elikkä täällä on meidän kaikki sellit sekä kuulusteluhuoneet. Ja yes. täällä on joku... Täällä on joku... Haha, perkele rikollinen. Niin, täällä on joku Tiedätkö kuinka moppitukka. hienot tilat täällä on? Täällä on kyllä perkeleen hienot. Joku, Tuonne päästä täällä on tuolta tämmönen... parvekkeelta. Parvekkeen ovi on aina auki. Jaha, täällä on tämmönen moppitukka. Jatketaan sitten. Elikkä täällä on meidän... Haista sinä vittu! Täällä on tämmöiset meidän kuulusteluhuoneet tässä näin. Ja tossa toisella puolella on meidän sellit. Joo, sitten ihan... Joo. Jep, jatketaan matkaa. Antakaa nyt vittu se auto ja aset. Preferoin näitä sellejä, ne on kivempiä, niistä me ei kuulla, jos ne alkaa nillittämään tuolla sellien toisella puolella jotakin. Niin. Nämä kalterisellit Takaisin ei ole sieltä, niin niin tulee kiveä. turpaa. Nämä kalterisellit ei ole niin kiveä, kun tommoset moppitukat huutelee. Sä klanipäät on Selvä. tän...
Jaha, Moro moro. moro. Ahaa, perkele, rikollinen kiinni jäit. Joo. Kato, hei, onks meillä uusi työntekijä? No niin. Sitten mennään hetkinen, olikos En mä täällä tiedä, vielä? miksi siinä Täällä on lukee vielä tuo mun toinen nimi. tämmönen. Eipä ollutkaan. Eikö niin, täällähän on portakko yläkertaa, niin Siis mähän tässä oli unohdin. What? Siis millainen kyttis tänne on tehty? Täällä on sitten meidän. Mitä vittua? Mikä se on, mahtoi olla Ahaa. suomeksi? En muista. Tää on tämmönen globaali asema. Tuolla on meidän kaikista kuulutetuimmat. Siellä ei ole vielä ketään tämmösiä tuttuja kaupungista, mutta Kaikki sinne löytyy, sitten on jep. tulossa. Täällä on parveke. Täältä se yksi hupiukko pääsi sisään. Mä en Voiko tiedä täältä miten. kuule sniperilla ampua rikolliset? No kyllä, jos vaan mahdollisuus antaa semmoisen tilanteen. Joo. Jatketaan. Toisinpäin, tilanne antaa semmoisen mahdollisuuden. Mitäs vittua? Juu, jatketaan. Vittu, vittu, vittu. Eipä ollut. Mitä? Ei, kaupunki mitäs se? No ihan Jatketaan mukava sitten kaupunki tästä tää. Aika vasemmalle. Milloin Täällä mä on pääsen moro, töihin? Pääset sitten perehdytyksen jälkeen. Okei. Lähdetään kukaan partioimaan. Tänne näin sitten jatketaan täältä näin. Ai saatana. Vittu. Tästä Mä näin mietin pyysätä sen hetken, paraston että oli niin sulla tuttu äijä. pitäisi Siinä olla mä näkyvissä kysyin. sieltä. Tai sanoin, että onkohan toi pyysetä, ja kyllä se oli äijä vittu. Puhaulikko edistyneitä kivääreitä, taistelupistooleita, tainnitusaseen, Joo. Jerry Kannu ja Käy. Tommy Gun. Miksi ne on kiinni tuo ovi? Meillä ei ole sinne oikeuksia päästä, että me saadaan tästä vaan kaikki meidän terpeelliset. Sulle Aa. riittää tosta noin. Mitä? Ota tuolta ton tainnitusaseen, Tää se on ihan sulle met- riittävää, et menemään. tarvitte muuta. Onko siellä putkatiloissa joku tajuttoman? Joo. Sitten esineistä, siellä ei näköjään olekaan paljon mitään, mitä sä voisit ottaa sieltä. Joo, jatketaan. Kyllä. Täällä on meidän Miten sä oot tänne pyysetä tullut kytäksi? toi ylijohtaja Joo, toimisto, se on meikän mesta, sä et mene sinne. nyt minä tein sen. Eikö perkele oo pistoolia? Miksi sulla on Sä oot harkkari, sä et saa. Niin, totta. Sitten tästä enää pääset vuoroja pois. Joo. Hyvää päivää. No, iltaa. Täällä on perehdytys kesken, jos sitten Okei. viitsisi häiritä. Minä tein Jatketaan hakemuksen poliisityöhön. Hienot lasit sulla. Kiitos. Mennäänpä harkkari täältä pihalle. No luuleeks, että... Tää on vähän tämmössä pitkäveteistä tää Onks sulla kaikki perehdyttäminen, mutta kyllä se on Kyllä kai. aivan väärin. Mennään tästä ulos. Mikä se tämmönen reitti on? Moro. Tästä aina mennä. Kyllä se Moro, tää on moro. ihan perusmesta. Mä oon Risto. Moro, mä oon Juha. Mä oon töis teillä. Oot vai? Risto, Joo. saatko sä parkkoudata? No niin. Tuppa tästä. Mä eteen. osaan. Hyvä, mennään tästä. Mä osaan myös lentää. No sehän on. Mä oon lohikäärme. No niin. Onko se sun seksuaalinen suuntautuminen? Mitä? Onko se sun seksuaalinen En suuntautuminen? mä oo eläimiä. Okei. Se on semmoista sitten. Täältä saa sitten Sivarin. Sä saat vissiin pelkän Sivarin Onko teillä ja mulle Vaasurin. puhelinta? Kyllähän sulle pitäisi puhelin löytyä. Se on Joo. tuolla, täällä tulee. Mulla ei oo Täältä puhelinta. löytyy. Kuka vittu toi tuolla on? Hei tummapahto, me katsomaan toi Minä mikä annan tuolla on. tästä. Mä annan Okei. tästä. Missä? Tuossa reunalla on joku ukko tippunut. Mikä vittu toi jätkä? Harmin Siinä. lista. Niin se on. Noin. Kiitos. Aha. Ei mitään. Sieltä tuli toinen. Lasten No niin, jatketaanhan me. Salakuvia. Juu. Sinä, tummapahto. Pah. Ootko sä ihan ok sillä, että lähdet hänen kanssaan partioimaan nyt tähän ensi alkuun? Joo, mennään. Juu, hyppää hänen kanssaan samaan autoon. Joo, Otatte kato. sieltä se... Otetaan toi. Otatte sen partioauto ja lähdette sen kanssa. Enkö mä Ajassa. perkele harjoittelijana saa autoa? Tuo ajaa, saa Kyllähän sä jatketaan. saat. Eikö sä saanut just... Odota. Eikö sä Se on ottanut tässä vittu. Se on tossa noin. No eihän mä ees perkele ottanut, kun ei siellä ollut mitään. Joo, Ota no toi et sä sitten partioauto. No ota tämä Oi, sitten partioauto. Okei. Joo, saa ajaa. Joo. Rastaukko hyppää sitten kyytiin ja ohjeistaa kaiken Kyllä. näköisissä. Kai vittu. Mä en muista sun nimeä, mutta juu, Moro, ei moro. mitään. Työ on iloa. Joo. Siellä on se ykkösnappula, siitä lähtee käyntiin. Niin Juu. justi, joo. No niin, mitä me tehdään? En mä tiedä. En mä...
Mulla ei oo kartteja, niin mä en voinut ajaa. Ei mullakaan. Voi. Etitään rikollisia. Joo, etitte. Tossa heti eka. Miten mä saan perkele vilku päälle? Toi Mikä perkele lihas se on? semmonen kuulihas sillä kojelaudassa tosi ilmeinen. Mikä kuula? Keissa kuulia. No hei! Hei! Sori, että Rikolli... mulla ei Ei! Nyt! kyllä pähkinää. Liikenne pysäytys! Täälläkö on Jaa! sitä koko kontenttia? Perkele, tuu kyytiukko! Joo, mennään. Laita ne vitun vilkut nyt päälle. En mä tiedä miten ne perkele... Mä perkeleen kuu siinä vitun kojelaudassa. Niin totta! Joo, pidä päällä vaan. Autosivu! Perkele, pysähtykää! Mä perkele suutun pian! Älä nyt Älä nyt. Vammaa. Joo, hei tolla menolla kauhean pitkälle Älä päästä. nyt rämmää, mitä Vammaa. Oikealle tuolta stoppimerkin kohdalta. Mä voitte, mä pystyn. Tuolla menee, kato. En mä pysty tähän. Ihan hallinnas, kato! En mä perkele pysty tähän. Oi vittu tää menee tonne Meksun päälle tästä näin. Joo. Oi vittu. Kato. Autosivu vittu. Miksi tässä kuuluu mitään ääniä, kun on nää pillit päällä? Mulle tulee Ne menee liikusta päälle. Mikä menee mistä? Pysäytä nyt vittu se auto tai mä suutun saatana. Älä suutu, älä suutu. Oho! Älä vämmää meitä. Älä perkele vämmää, vaan pysähry! No, Ai perkele, kun sattuu! Ei, tää meni rikki tää auto. Odota, mä haen ne. Joo. Ei sattunut. Mä oon ihan märkä. Mä oon ihan märkä. Niin mäkin. Ota ne perkele kiinni. Niin ne juoksi. Tonne oikeelle. Ottakaa noin crosswalk kiinni. Ottakaa ne kiinni, me maksetaan teille. Mie ota. Saaks Aja yli. Vittu, noin romanit varmaan vielä saatana kellokin kädestä. Kuola menee täällä. Tossa ylhäällä, perkele. Vittu noin.
Romaanit vie varmaan kellotkin kädessä. En mä jaksa. Se tippuu. Perkele. Moikka Norppa. Hyvää iltaa, Joksa Petteri. Mihin ne meni ne rikolliset, vittu? Niin jos sulla on joku pankkikeikka ja mä menen sinne, niin sit mulla ei oo mitään muuta kuin teiseri, vittu. Moro! Kuka sä oot? Ei saatana. Onks sä perkele Ei. poliisi? Eikä ne perkele Ristoa en. No kuka perkele sä oot? Tunnetaanko me jostakin? Kyllä mä oon susta kuullut. Mitäs sä oot musta kuullut? Mitä sä täällä tommosella autolla teet? Vittu, Oi, sori! haloo. Se oli vahinko! Sori! Ei! Ei! Mitä? Mistä se? Mitä mä tein? Ei! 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 Mitä mä Ei, mitä mä tein, vittu? Mitä mä tein? Ei! Hei! Oi perkele, perkele! Kato, mä oon harjoittelija, niin nyt kävi näin. Orta, mä soitan apua. Sori! Perkele, mä oon vähän äkkipikainen. Jaha, perkele! Helvetti! Helvetti siitä! Älä mämmää, perkele! Kato, kun se vetää tästä suoraan ja tonne vuorelle. Pysähdy! Pysähdy tai mä perkele joudun käyttää voimakeinoja. No, ei oo maastovenkaita, mutta voi vaan mennä tyyti. Ei oo maastovenkaita. Perkele, pysähdy! Mä ammun sitä. Onks laase? Ei kun tämmönen perkeleen sähkö. Mä en saanut ottaa muuta. No miksi? Se kielsi. Ai ja. Vai mä hakee se hauliko. Siellä on niitä rynnäkkökivääreitä. Niin oli. Pysähry! Mä ammun jos et pysähry. Mun pitää kyllä viedä eka kaveri vankilaan. Ai ai ai! Perkele! Idiootti! Ai saatana. Miksi sä lähit tolleen karkuun? Mua pelottaa. Mikä sua pelottaa? Hei! Kuule, saat jäädä siihen! Moro! Moro!
Nyt otetaan roistokkiin! Nyt, voi vitun lehmä. Mene nyt perkeleen Liisa siitä! On korukaupan ryöstö. Kyllä! Joo. Ihmeellistä, kun nuo ihmiset löytää joka paikkaa. Joo, enkä... Kummallista. Ja moni tietää mun nime. Mä oon ollut täällä 20 minuuttia. Se on aika kummallista. Vittu kun tuntuu, että rikolliset jahtaa enemmän meitä kuin meni itse. Hei, mitenhän me saa laitettua täällä kaikkea... Miten me saa laitettua piikkimattoja ja sellaisia? Okei. Terve. Moro! Moro! Te ette perkele pihalle tuu! Halo! Halo. Kuinka Halo, monta halo. nyt oikein on? Perkele 3! Niin. Onko sulla huono matikka? Ei kun mä en tiedä, onks tää jotain piilostua noin. Ei, meitä on 3 vaan. Ei, jos ei sitä perkele hävittäjää lasketa, niin 3. Mitä nää vitun aidetta saa No vetää? perkele Ei mitään vitun esteitä! laitoja. Joo. Tervetuloa vaan! No, joo, tervetuloa. Hallota. Joo. Hallo. Kato oikein touhua. Joo, no niin. No. Osasin sitä puhua. Hei kaveri. Joo, Ah, kuuleksä? Joo, sit niitä ehtoja niin, Tää nyt ei pakittaa, kun piikkimattoja, Ei kuulu mitään. ei kopteria. Ja ihan tilanne niinku kunnon takaa jo, ei ota ampumaan. Hallo. Joo, millä Montas te lähette? panttivankia teitä Kuuleksä? oikein on? Ei, täällä on nyt 2 panttivankia. En tiedä saatana, en kuule mitään Joo. jumalauta. Ja kyllä mä... Niin... Joo, no, sanottu levyllä, että lopettaa ton töhöttelun täältä, että pääset pihalle täältä. Mitä sanoit? Toi yksi lopettaa ton töhöttelun täältä takaa, niin... Voidaan jatkaa noita neuvotteluja varmaan sitten paremmin. Ja mitä se oli? Ei piikkimattoja, ei kopteria ja... Ihan rehti takaa jo, ettei ota... Kaikenlaista te niinku haluatte. No otetaan se kopteri pois, saat ottaa kopteri. Joo, en meillä kyllä... No mä en kyllä osaa lentää! Joo, en mäkään. Että sitä ei tuu kuitenkaan. Voitte pyytää jotain muuta. Kuulitteko saatana? Haloo perkele! Me tullaan Mitä te- 3 sisällä, jos ette vastaa. Vastaan saatana. Niin, että meillä ei edes oo kopteria, niin saatte keksiä jonkun toisen. Näitä pyllyä edes kuule. Vittu mä suutun ja tuu perkele Niin on sisälle! pylly. Saanko koskettaa? Tänään en mä voi, mulla on nää rauhat. Jos mä otan nää pois, niin mä voin hiplata sua vähän. Joo, hyvä. Joo. Neuvottele säävi. Joo, mä neuvottelen. No niin, moro! No moro. Mitä ehtoja? Ei piikkimattoja. Joo, Semmoinen kunnon herrasmies säännöt, ettei aleta ampumaan. Semmoinen takaa jo. joo. Niin, Ja? siinä taitaa olla. Ottakaa nää rauhat pois ennen aiheuta vastarintaa. Ja eikä mitään helikopteria. Saatko? No meillä ei oo kopteria, niin keksi joku toinen. Ihan kohta. Voin ottaa poskia, No, jos tota, otatte nää rauhat pois. Joo. Jaha. Niin ei niitä piikkimattoja ja... Niin. Ei. Joo. Ja sitten rauhallinen lähtö, ettei mitään rämmimistä. tai Kyllä, tämmöistä. kyllä. Joo. Eiks toi oo Ja admini? sitten ajatte tonne... Tuolla on toi keltainen rakennus tai toi tuolla oikealla. Ajatte Ja sinne perkele sitten. tonne! Joo, Jos sinne. me joudutaan sinne ajan, niin sit sieltä tulee ensimmäinen panttimankin pihalle nyt. No, joo, voidaan antaa 1 panttivankin. No niin. Helppo sä ulos siitä vaan. Otan tänne. Mutta nehän ei sanonut, ettei sais noita renkaita paskoa. Osta vaan Jos kapalia. sä et sen teet, niin ammutaan toi panttivanki. No et sä Oi! Sanonut ehtona sitä! Voi jumala. Sanoiks sä, että ajoneuvoihin ei saa Te koskea? mulle, kun mä oon panttivankina. Vähän kuule skarppina nyt. Ei se koske noihin meidän autoihin. No niin, kato. Upeeta. Kyllä. Joo.
Kuuletko? Joo, en helvetti. Autoihin, no mitä enemmän kuin yksi vakava auto. Ai niin. Mikä se on semmonen, ei, joku semmonen vittu. Ei vittu. Me meni tässä vielä hetken aikaa, niin päästään. Jaha, selvä. Selvä. Morjesta. Päivää. Venäjätkaan ei ole yksikään tullessa. Juu. Siellä on yksi panttivanki ja pimeinen. ajoneuvoihin ei kosketa ja rauhallinen lähtö. Meidän pitää mennä tonne keltaiselle talolle. Ilman piikkimattoja. Niin. Selvä. No, mitäs ryösteet? Aika hiljasta on. Joo. Moro. Joo, eiköhän ajakaa autot tai toiseen puolelle tietä, niin Ja se lähdetään. kiitti sitten. Juu, selvä. Pitäisikö noi pinkkimatot repiä vittuun? Ai ne lähti jo! Jaa! No, perkele! Miten ne lähti, vaikka me ei edes oltu siellä Mitä? No, sit mennään. Joo, let's go! Ne vaan lähti, vaikka me oltu. Joo, nyt on mennyt vähän ohi vittu, kun tässä pitänyt RP:ttää. Sori, että mulla ei sulle oo pähkinää, mutta tuo on kyllä pähkinää vielä sullekin. Harmaa hype. Kiitos paljon Teimouhille 4 kuukauden riisumista. Miksei tässä näy vittu minimappia, kun mä oon autossa? Toi vähän niinku jaatoi siviiliauto nyt perkele kuules. Mikä tuolla takana tulee? Poliisi. Aa! Tai ainakin yrittää. Eikö täällä pysty teiserilläkään? Ei vittu tätä harjoittelijahommaa. Joo, kyllä se joutaa nukkumaan, että jaksaa huomenna aikaisin herätä, niin onko aikaisin aamulla taas, kun pitää mennä vetää joku maratoni aamulla vittu. Koskahan noi ampuu meitä? Niin en tiedä perkele, kun ei ite voi ampua, kun ei oo pyssyä. Heitä sillä teisarilla. No. Vittu, miksei tällä voi perkele? Mitä ei voi? Ei voi. Tehdä mitään. Niin, on se aika jännä, ettei nuo liakset oikein toimi. Joo, ei. Aika kummallista. Juu. Perkele tarvi varmaan vämmätä. En mä pysty ampumaan, ei tässä Oliks autossa. näillä jommalla kummalla se vitun iso osa? Otetaan perkele kiinni.
Joo, ei noin kauaa pysy karuussa enää tuolla autolla. Ei kun lähde äiti mukaan aamulla kaupungille. Niin. Okei, botti. Asun Peltsi, mieti. Mieti Peltsi, mieti. Onko sun elämä nyt pilalla, Peltsi, onko? Ei Miekkalinna oo tulos takaisin. Ei todellakaan oo tulos takaisin. Kohta sotaa kuulaa. Kato kun tonne ton auto hajoaa. Jep. Sit tulee kotiin. Sit vaan ammut sillä teiserillä ne paskaksi ja nippuu ja vedää vittu vankilaan viikoksi. Sit on se tosu. Paljonkohan tuommoiselle pitää... Mä en oo edes omissaan foorumeilla, niin mä en tiedä... No, mä paan vaikka 3 vuodeksi, joo. Eiköhän viikkoa ihan hyvä. Niin justi. Se on vaan semmonen homma, että se elekaan joo niitä tuomioita. Kato! Mitä perkelettä?! Ampukse se kaverinki? Ampukse se kaverinki, vittu? Ei vittu. Siitä. Vittu mikä luoti RP.